Ja pitkällä avauksella vähän toivotaan avauksella haetaan keskialueelta nyt toi Jukurin pelaajaa. Katko on kuitenkin Tommi Lehtonen. Lehtonen pomputtaa! Ja kauden avausmaali on nähnyt päivän valon tai illan valon. Kiekko Vantaa siirtyy 1-0 johtoon ja se tulee kyllä. Se tulee karulla tavalla 1-0. Se pomppaa siitä, Jukuri vaatii Ari Reunasen nokan edestä, häkin edestä, häkkiin. Ja Kiekko Vantaa siirtyy tällä maalilla 1-0 johtoon, mutta kaikki lasketaan ja maalintekijä on Tommi Lehtonen. Kaikki lasketaan, mutta kyllä tämä tuli niin halvalla tapaa Reunaselle tämä virhe. Meillä on loistava ottelu tähän asti, mutta sitten tulee tällainen. Onhan toi kieltämättä, ei tuota pomppua voi lukea, mutta olisi pitänyt tulla enemmän vastaan tuohon kiekkoon ennen kuin se tippuu tuohon jäähän, ettei jäisi tuonne maaliin tuota tilaa. Että turhaan jäi tuonne maaliviivalle odottaa tuota pomppua. Olisi pitänyt tulla vastaan tuota kiekkoa ja sitten peittää koko maali periaatteessa. Et turhaan jää tähän maaliviivalle ja menee polvilleen. Siinä menee ihan Reunasen piikkiin tämä maali. Siinä voi sanoa, että oli niin sanotusti persen verkossa. Juuri näin. Maalin eteen painaa sinne Hietaharju. Syöttöä ei tule, vaan Nistas tulee katkoon ja hakee siellä Hauen sieltä siniviivalta, eli Carlo Grünin. Hyvä jättö häneltä. Ja sitten on Lindborg, ja nyt on paikka! Ja siitä tulee upeasti maali. Ja puolustaja Jari Honkanen, se on, joka sen lopulta viimeistelee. Eli näin kotijoukkue siirtyy 2-0 johtoon. Se oli nopea lähtö. Jos Grün sanoi avauserän jälkeen tauolla, että pitäisi lähteä vähän nopeammin omista, niin tässä oli aika hyvä esimerkki siitä, että nyt lähdettiin. Joo, se oli tosi nopea lähtö. Hieno hyökkäyksen päätös. Upeita syöttöjä siellä maali edessä. Ja tämä Nistasin ketju, eli laidoilla Carlo Grün ja Lindforsin on ollut selkeästi kiekkovaltaan paras ketju ja nyt tulee tulostakin. Mistä se loppujen lopuksi sitten menee? Katsotaan tämä vielä tarkalleen, mutta se menee sitä luistimesta. Se menee luistimesta, kyllä, mutta tai joka tapauksessa hienosti pelattu hyökkäyksen päätös. Siinä on maalille meneviä miehiä ja kiekko sinne ja 2-0. Meneekö se? Niin se taitaa mennä. Se menee kyllä Honkasen luistimesta, mutta ei se mikään potkumaali ollut. Kiekko pysyy Jukureilla edelleen, Kautto, Kallioinen takaisin Kautolle, Kautto laukoo ja nyt menee kiekko maaliin. Mutta hiukan matkalla siitä ehkä suuntaakin, mutta joka tapauksessa 2-1 Jukurit kaventaa 5-3 ylivoimaa ja se tuli kyllä nyt magiaan paikkaan. Se varmasti vähän helpottaa Pekka Lipiäistäkin, kyllä näistä ylivoimista pitää maali tehdäkin. No kyllä joo, kun näin kauan pääsit pelaa 5-3 vastaan pitää tulosta tulla ja nyt se oli hyvin pelattu. Oli hyvä syöttö, että pääsi hyvin ampuun suoraan syötöstä Kautto tuosta ihan keskeltä. Maali edessä maskia, johon sitten vie kiekko osuu tuossa matkalla ja muuttaa suuntaa. Ja siinä ei Santasella ole mitään jako. Hyvin kyllä pelattu näin. 5-3 ylivoima nyt tässä. Noin ohjataan siitä maali edestä alakulma. Lander. Hän siihen Nistasille. Nistas. Sitten Grün ja nyt tulee maalille Lindfors. Sitten tulee myöskin takaa Nistas. Ja Nistasille tulee kiekko. George Nistas. Ja lukematon vaate. 3-1 kyllä tämä ketju on. Osoitti jälleen sen, että selvästi vaarallisin ketju tämä Kiekko Vantaan. Grün, Nistas ja Lindfors. Ja maalintekijä on sitten lopulta Nistas. Ja lukematon vaate. 3-1. No okei, okay, tämä Kiekko Vantaan ketju on ihan liäkeissä. Että hyvin pelattu taas. Grün siellä hyvällä luistelua tuo kiekkoon ylös ja Nistas oikein opisit siitä maalin eteen ja läheltä ylös, niin kuin sanoit jo aikaisemmin. Niin. Siinä on Lindforskin aivan lähellä tekemässä vähän häirittää siihen, mutta se tulee Nistasille niin hyvin tuohon, että siitä pikkasen ehkä Reunanen polvistuu siinä ja joo, ja siinä on Jukuri pelaat myöhässä, että kyllä Nistas pääsee ensimmäisenä tuohon maalin eteen ja nostaa tosta. Joo, tämä niin, ketju niin tosiaan heti Kiekko Vantaa selvisi noista alivoimista, niin heti kun tämä ketju tuli jäälle, niin taas tuli paine tuonne Jukurien päähän ja heti tuli maalikin vielä. Mutta jättötilanne ei onnistu ja näin pääsee sitten Kiekko Vantaa 2-1 vastaan. Näin tulee Perkkiö, hyvä syöttö maalin kulmalle ja upeasti iskee alivoimalla Kiekko Vantaa johtoon. 4-1 maalintekijänä on Teemu Mustaniemi ja Kiekko Vantaa siirtyy 4-1 johtoon. Siinä tuli pikkuinen virhe Jukureille hyökkäys päässä nopeaan vastaiskuun. Perkkiö, Mustaniemi ja alivoimalla 4-1. Tässä näin. Perkkiöltä loistava yksilösuoritus tässä näin. Näyttää, että ampuu, pakki vähän heittäytyy siihen. Hyvä syöttö rystyllä, kova syöttö tuonne takatolpalle, josta pääsee ohjaaja.
Jukureilla on ollut tosi huonoa ylivoimaa tänään ja nyt tää sitten kruunaa sen oikein, että tulee alivoimamaali Kiekko-Vantaalle siinä. Että yksi ottelun ratkaisu tähän mennessä on ollut tosiaan tää Jukureiden huono ylivoima, että heille on tarjottu kyllä ylivoima enemmän kuin tarpeeksi. Yksi maali on vasta onnistu tekee ja tosiaan Kiekko-Vantaa onnistuu tässä alivoimamaaliin. Hän on tietysti sen takia valkoisessa kypärässä. Nyt on paikka. Upeasti tulee siitä 5-1 maalin kulmalta Roope Talaja. Maalin kulmalta 5-1. Ja valkoinen kypärä on tietysti joukkueen pistepörssin kärkimiehen merkki. Niinhän se on ilman muuta. Loistavasti pelattu siinä Kiekko-Vantaa. Kyllä nyt vähän näkyy Jukureiden pelissä antautumisen merkkejä. Unohdellaan noita miehiä ihan vapaaksi tonne. Ollaan niinku paikalla seisovia aloja, mutta ei kuitenkaan olla niissä äijissä kiinni. Ja hävitään kulmassa kaksi kamppailuja. Ja hyvin malttaa tässä vielä syöttää tuonne takatolpalle. Ja sieltä on helppo työ laittaa tyhjiin. Roope Talaja maalintekijänä. Ja Kiekko-Vantaa on kyllä karkaamassa tässä nyt Jukureilta. 5-1 Talaja, 21-vuotias laituri. Pelasi viime kaudella siis Kiekko-Vantaassa 39 ottelua, teki 17 maalia, antoi 9 maalisyöttöä. Nyt otetaan aika lisä rangaistusta jäljellä Grynillä, 1-15. Kiekko hyökkäys alueelle ja siitä lähtee laukaus. Ja Miikka Lindholm on maalin tekijänä. Jukurit tulee 5-2 ja kyllä tässä nyt tietysti pienet saumat on vielä. Joo, noin kun vähän arvostellaan, niin heti sieltä tulee kuitti. Että tuo oli hyvin pelattu tilanne ja aika loistava laukaus tuonne kilveen alas. Turhaa siinä Kiekko-Vantaan puolustuslinja pudottaa. Kaikki kolme pudottaa tuolla. Puolustaja tekee maskia siihen menevällä, ettei Santanen varmastikaan nähnyt tuota laukausta kovin hyvin. Lehtonen syöttää, Petri Lehtonen syöttää ja Miikka Lindholm laituri iskee siitä kavennukseen 5-2. Tämä siis viime kaudella Jukureissa tehon 8+8 kerännyt laituri. Haukat Kiekko-Vantaa KK ovat edellisiä entisiä mestiseuroja. Hyvä laukaus siitä Lindholmilta, tosin osuu vielä Kiekko-Vantaa puolustaa, mistä vähän pomppaa ja vaikeuttaa Santasen hommaa. Ja nyt hakevat Jukurit sitten kavennuspaikkaa Lehtonen, jolla on hyvät syötöt ja siinä siitä pitää tehdä. Ja siitä tehdään kun maali. Punalampu siellä jo syttyy. Joo, palaa edelleen. Ja mitä näyttää maalituomarin? Täällähän maalituomarit ovat siis paikan päällä oikein. Ja nyt sitten varmasti tarkistetaan, että ylittikö kiekko maaliviiva vai ei. Ja kyllä ylitti! Se on maali ja maalintekijä on Miikka Lindholm. Tästä siinä näin hieno, hieno kuvio Jukureita pelattu, että oli varmasti harjoiteltu. Lindholm syöttää maalin taakse ja lähtee heti itse hakemaan toiselle puolelle syöttöpaikka. Tästä se näkyy paremmin. Katsotaan tästä. Ei, mielestäni se käy tolpas. Maalivahin maila osuu tonne. Niin sanottu hukkapätkä, heiluttaa tuota maalimerkkiä. Hämää. Juntuselle sitten Juntunen rauhoittaa Rohtla. Takaisin Juntuselle, rangaistusta jäljellä vielä 50 sekuntia. Laukaus tulee viivalta ja Forsberg kaventaa 5-4. Tämähän alkaa olla jääkiekkopeli. Joo, jännäks menee loppuun. Loistava laukaus Forsbergan viivassa ja ennen kaikkea hieno maski siellä. Kaksi jukuripelaaja maskissa ja Santanen ei näe tätä kiekkoa ollenkaan. No sinne maali eteen, siellä on hyvä maski. Kaksi keltapaitaa siellä maskissa. Ja Henrik Forsberg 5-4. Henkka, niin kuin sanotaan, kuulemma. Henrik Forsberg, joka pelasi viime kaudellakin Jypissä. 18 liigapeliä pelasi kuitenkin pääosin D-tiimissä Jypissä. Mutta nyt sitten Jukureissa ja on pelannut aiemmin myöskin Sapkossa. Siinä vedetään vähän tumpusta kyllä, Kiekko-Vantaa pelaajaa ja sitten ei ole Jukurin pelaajalla mailaa! Ja siitä pääsee katkoon, Kiekko-Vantaa nistas tulee sieltä puolittaisen läpiajoon ja syötä paikka, siinä on maali! Ja se on upea maali! Ai ai, kesken Jukurin mylläkään, Kiekko-Vantaa iskee! Ja 18.30 pelattuna, lukemat ovat 6-4. Tämä tuli kyllä Kiekko-Vantaan kannalta makiaa paikkaa, mutta siellä pelaa Jukurin pelaaja ilman mailaa ja näin pelataan rauhallisesti kiekko Tomi Lindforsille ja Lindfors nostaa siitä, kun siellä on pötköllään jo Jukurin maalivahti Ari Reunanen, mutta on hyvää peliä kyllä koko tältä kentälliseltä jälleen. Maltilla pelataan maalipaikka. Koko tältä ketjulta siihen tulee jokaiselle ketjun mieleen tehopiste tästä. Ihan ollut selkeästi koko ottelu paras ketju, tää Nistasin ketju. Hieno maali. Ja oli Jukureilla kyllä tosiaan epäonneekin vähän, että siellä oli kaveri menettänyt mailaa. Olisi päässyt, olisi ollut maila kädessä, niin olisi päässyt ampumaan toisessa, päässyt parhaalta maalintekopaikalta. Ja
ei ollut mailaa mukana ja siitä 3-1 vastahyökkäys Kiekko-Vantaalle ja tyylikäs maali siihen.